Ja oikein paljon tervetuloa tänne uuden lokakuun kuulumisvideon pariin. Viime lokakuun kuulumisvideo oli vuosi sitten, mutta nyt on tämän vuoden lokakuun kuulumisvideo, jossa käydään läpi tällä kertaa sellaisia asioita, kuten muun muassa olen vihdoin pelannut Astrobot-pelin, tai no vihdoin se vasta tuli ulos. Olen pelannut sen Astrobot-pelin, niin siitä vähän juttua, ja sitten katsottua osiossa olen koukuttunut Petolliset TV-sarjassa, niin puhutaan vähän mun mietteitä siitä. Mulla on siitä kyllä paljon kritiikkiä myöskin, mutta puhutaan siitä sitten katsomisosiossa. Mutta ekana mennään kuitenkin kuulumisosion pariin, niin tässä kuussa mä oon ollut kipeänä, taas perinteinen tämä syysflunssa on tullut, tai tuli, ja sen aikana sitten en hirveästi jaksanut pelailla, että sen verran kuumetta oli ja flunssa, että tuli sitten enemmänkin katsottua asioita. Muun muassa tämän kipeyden takia tuli sitten katsottua sitä Petolliset-sarjaa, että kun mietin, että mitä sitä nyt lähtisi pinchaamaan, niin sitten Petolliset on vaikuttanut ihan mielenkiintoiselta. Ja yksi tämmöinen selviytyjä Tube-kanavakin, mitä mä oon seurannut, niin on niinku hehkuttanut sitä, että tämä Traitors-sarja, eli mikä se on englanniksi se Petolliset, niin se on niinku semmoinen hyvä selviytyjien korvike, niin sitten katsoin Petolliset-sarjan ykköskauden ihan niin kuin parissa päivässä tuolta ruudusta ja aloin sitten katsomaan sitä kakkoskautta myöskin, mutta puhutaan tosiaan Petolliset-sarjassa enemmän tuolla katsomisosiossa, mutta sitten toinen sarja, minkä mä pinchosin, niin piti sitten pinchata tämä Jenkkiselviytyjien kakkoskausi sitten lävitse. Tästä mä en tunnu puhumaan, koska en mä nyt jaksa kaikista selviytyjäkausista puhua, niin tämä oli kuitenkin erittäin hyvä selviytyjäkausi myöskin, että tässä oli paljon legendaarisia kilpailijoita, mitkä on tuttuja selviytyjien fanille. Tää oli toi Cherry ja Tiina ja Colby ja sitten Amberin eka kausi oli tässä ja sitten ton Jeff Warner, tai taas se sukunimi, niin paljon legendaarisia kilpailuja tuossa kaudessa oli, niin oli toki kausi nyt kiva sitten katsella, että miten selviytyjä peli oli kehittynyt sitä ykköskaudesta eteenpäin. Mut joo, siinä oikeastaan mun kipeys sitten meni selviytyjä kattellessa ja sitten Petollisia kattellessa, ja tuli vähän Mr. Beanakin katteltua, kun mulla on sen complete boxi tuolla jossain hyllyssä katsottavissa, niin sitä tuli vähän katsottua, se oli semmoista hyvää aivot narikkaan meininki, ja katsella vähän Mr. Bean TV-sarjaa, niin kuin sitä näyteltyä TV-sarjaa siitä. Ja toki siinä mun boksissa on myöskin se animaatio-TV-sarja, mutta sitä mä en ole vielä sinne asti päässyt. Mun muuten ei ole sitten oikein tässä kuussa muuta tapahtunut, että viikon verran olin sitten siinä kipeänä ja sitten muuten on sitten vaan töissä tullut oltua. Niin hei siinä sitä oikein sen ihmeellisempää, niin mennä sitten suoraan tähän kanavan tulevaisuuteen. Niin tosiaan nyt kun oli kipeänä, niin mitään videoitakaan ei voinut niinku tehdä. Että mulla on edelleen suunnitelmissa se, että vielä on kaksi Linnanmäki-aiheista videoa tulossa. On se yksi video tulossa, mikä on ehkä enemmän kuitenkin peliaiheinen video. Linnanmäki teemalla, mutta sitä mä en spoilaa tarkemmin vielä, että mikä se on, mutta semmonen on tekeillä. Ja sitten myöskin sitten, kun nyt tää tässä kuussa Linnanmäki sulkeutuu talveksi, että tossa on vielä toi valokarnevaali tätä kuvatessa tulossa, saattaa olla jo menoi meneillään silloin, kun te tätä katsotte, en tiedä. Mutta kuitenkin valokarnevaali tulee, niin sitten kun valokarnevaali on ohja, siellä on tullut käyty, niin mä tein vielä sitten semmoisen videon, että oliks tää kausi lippu nyt sen kaiken oston arvonen, niin kaksi tämmöistä Linnanmäki-videoa on vielä tulossa, ja sitten sen jälkeen sitten Lego Dimensions sitten jatkuu sitten taas sitten siitä. Mutta tosiaan vähän nytten taas viivästyin nämä, kun en päässyt, kun mulla olisi ollut tarjouksena kuvailla nyt sitä yhtä peliaiheesta Linnanmäki-videoa, mutta nyt kipeyden takia ei sitten sekään oikein sitten onnistunut, niin vähän niin kuin aikataulut on nyt viivästynyt sen suhteen. Mutta muuta sitten ei mitään enempiä planeja sitten ole pidemmälle suunnitteilla, että striimejä tulee taas jossain vaiheessa ja DJ-striimi edelleen kummittelee siellä jossain takaraivossa, että täytyisi joskus saada, mutta DJ-striimissä mulla on, niinku siinä on nyt semmoinen viivästymisjuttu, että ensinnäkin nyt se nyt totta kai pitää vielä opetella sitä juttua, mutta nyt tätä opiskeluakin on viivästyttänyt se, että mulla on nyt kuukauden verran ollut tämmönen, mä sain semmoisen triaalin, että 3 kuukautta ilmatteeksi yhdessä tämmöisestä striimipalvelusta, missä saa kaikkea, niin kuin, mikä on sieltä parempi striimipalvelu, musiikkistriimipalvelu kuin joku Spotify tai YouTube Music tai tällaiset, että sieltä saa kaikkea tämmöisiä DJ-edittejä, niin kuin sitten niistä biiseistä kaikkea tämmöistä.
niin mä nyt sitten tämän 3 kuukauden trialin käytän siihen, että mä nyt vähän niin kuin keräilen itselleni tämmöisiä hyviä niin kuin DJ-toimintaan sopivia niin kuin musiikkikappaleita, niin, tämä nyt menee siihen, että opiskelut on jäänyt vähän taka-alalle, kun käyn sitä kirjastoa läpi ja katselen, niin kuin, että onko niistä jo vanhoista biiseistä, mitä mä oon jo niin kuin itselleni hommannut, niin onko niistä jotain kivoja niin kuin remiksejä tai DJ-edittejä, semmoisia, missä on niin semmoisia introja ja autorit pystyy helposti transitioimaan niin kuin, toisiin biiseihin, niin onko semmoisia niistä vanhoista biiseistä, niin tämä nyt menee vähän tällaiseksi niin kuin kirjaston kasvattamiseksi menee nyt tämä aika tässä sitten ennen kuin pääsen taas jatkaa sitten DJ-hommien opiskelua, mutta kyllä se striimi sieltä joskus tulee. Ja tosiaan pahoiteltu, jos mun ääni kuulostaa vähän oudommalta tai kähemmältä, koska tosiaan se kipeys oli tässä näin, niin siitä on vielä vähän ääni matalana. Ja sitten myöskin tätä kuvatessa eilen kävin sitten yhden kaverin kanssa tuolla Linnanmäen Iikviikillä, niin siellä tuli kiljuttua sen verran, että ääni on vähän kähenä, kun siellä oli niin pelottavia hahmoja siellä kävelemässä ja pelottelemassa meitä. Mutta eikä siinä sitten muuta, kun mennään pelattujen pelien pariin, niin aloitetaan yhdestä PlayStation Plus-pelistä, että kun viime kuussa puhuin siitä, että olen sen plussan kuukaudeksi ottanut, ja nyt mulla ei enää sitä plussaa ole, mutta siellä yksi peli, minkä ehdin läpiästi pelaamaan, mistä mä vähän jo tiisasin silloin viime kerran, niin oli tämä Deliver Us Mars, eli jatkossa sille viime videossa puhumalle, niin Deliver Us the Moon -pelille, niin Deliver Us Mars, niin se jatkaa tarinaa siitä, mihin niinku Deliver Us the Moon jäi, eli siinä Deliver Us the Moonissa selvii asioita, että mitä on tapahtunut kuussa oleville ihmisille, niin sitten se toi Deliver Us Mars niin sit jatkaa siitä, että tiettyjen tapahtumien takia, mitä siinä selviää siinä, siinä ekassa pelissä, niin meidän tehtävänämme on sitten seuraavaksi lähteä Marsin. Pelihahmo muuttuu, ketä ohjataan tiettyjen tapahtumien johdosta, mitä siinä ekassa pelissä tapahtui. Mutta se on ihan mielenkiintoisen uusi pelattava hahmo, koska se siinä ekassa pelissä kuultiin vaan niin kun tekstinä siitä hahmosta, mitä pelataan nyt tässä tokassa pelissä. Niin se on ihan mielenkiintoista. Ja kyllä nyt sitten niinku uusi peli tuli, niin toi uusi peli nyt sitten selkeästi on kyllä enemmän budjetti ollut tuossa uudessa pelissä, että kun se eka peli oli semmoista yksinäistä tutkiskelua kuun eri niinku rakennuksissa ja siellä kuun pinnalla, ja sitten siellä oltiin vaan yksi, niin se oli semmoista niinku vähän niin kuin, ei nyt sellaista pelottavaa, mutta kuitenkin sellaista niin kuin, vähän niin kuin just semmoista yksinäistä niin kuin ambienssia siinä kun kierreltiin siellä menossa, mutta sitten tossa sitten jatkossa sitten siinä on enemmän ihmisiä, että siinä jutellaan enemmän niin kuin muiden ihmisten kanssa, että siinä ei vaan niin kuin lueta tekstejä ja kuunnella audiologeja, vaikka niitäkin tehdään, mutta nyt siinä on ihan niin kuin porukka mukana, kenen kanssa mennään, niiden kanssa jutellaan, ja sitten on draamaa eri ihmisten välillä siellä ja tämmöistä. Ja muutenkin sitten tuossa pelissä on enemmän kutskeneet tuossa kakkososassa, että selkeästi näkee, että budjetti on kasvanut, ja vaihteluukin ympäristössä on vähän sen enemmän, että kun tosiaan Marsiin päädytään, niin sitten siellä on sitten vähän enemmän, tai niinku semmoisia vähän niin kuin vaihtelu enemmän siitä, niinku missä kaikkialla siellä sitten ollaan, että kun se eka peli tosiaan se oli vaan niinku pari beissiä kuussa ja sitten niinku kuun pinta, niin tossa mennään vähän niinku laajemmin niinku eri beisseille sit siellä Marsissa, vaikka sinällään hyvin samankaltaista, mutta kuitenkin siinä oli vähän niinku mun mielestä enemmän vaihtelua. Tarina tossa sit oli kyllä tosi niinku ennalta arvattava sellainen, että siinä ei tossa niinku mitään sellaista kovin, mitään suurta twistejä tullut tai mitään sellaisia. Että oikeastaan niinku aika lailla samalla niin kuin se ekakin peli, että siinä ekassa pelissä ei ole mitään ihme twistejä ollut ja oli kanssa aika ennalta arvattava, että sen sit niinku kun niitä audiologeja lueskeli sun muuta, niin vähän niinku tiesi, mitä tässä tarinassa on tapahtunut, mihin tää on menossa, ja sit se loppuvaali sitä niinku, että okei, niin tässä onkin tapahtunut näin, ja niinku tää sitten, että sinällään mua ei haitannut se, eikä haitannut tossa kakkososassakaan toi niinku yllätyksettömyys siinä tarinassa, että se on semmoinen niinku kiva, että siinä tossa maailmassa, noita pelien maailmassa on ihan niinku mielenkiintoinen se taustalore siinä, että mitä ihmisillä on tapahtunut ja kaikkea tällaista ja mitä maapallolle kuuluu, niin se on tommoinen vähän niinku tommoinen kiva, pieni, kompakti sellainen niinku tarina vaan, missä mitä yllättävää tapahtuu, mutta semmoinen niinku kiva, vaikea selittää, mutta että se on niinku sellainen kiva, rento, pieni tarina, sydämi, niin mä kyllä ihan tykkäsin siitä, eikä mua haitannut se yllätyksettömyys siinä. Mä kuitenkin tykkäsin niin kuin ekan pelin tarinasta enemmän, että mua vaan niin kuin
kiahtoi enemmän se mysteeri, kun ekassa pelissä ei tiedetty vielä niin kuin oikeastaan mitään mistään. Ja sitten, sitten kun ekassa pelissä opittiin niitä asioita, niin ne oli jo tiedossa sitten tuossa kakkospelissä. Niin sinällään se maailman niin kuin mysteeri ja se Loren mysteeri oltiin jo vähän niin kuin selvitetty siinä ekassa pelissä. Niin mä niin kuin tykkään siitä ekassa pelistä paljon enemmän, kun kaikki oli niin kuin uutta ja ihmeellistä. Ja sitten kun ei yhtään niin kuin tiennyt sitä siinä pelin alussa, että mitä niin kuin niille kuun ihmisille on tapahtunut siellä, niin eikä osannut ollenkaan odottaa, niin kuin mitä on tapahtunut, niin sitten tuossa sitten kun tiesi jo vähän, niin kuin miten tuo maailma toimii, tuon maailman säännöt, pelimaailman säännöt, niin sitten tuossa kakkospelissä niin kuin jo heti alusta asti vähän niin kuin tiesi, että niin kuin mitä tapahtuu, niin, niin sen takia mä niin kuin tykkäsin ekasta pelistä enemmän. Mutta kuitenkin, jos tuommoisesta avaruusmeiningistä tykkäsi siitä ekasta pelistä, niin Deliverance Mars on ihan kelpo jatko-osa, mutta jos se ekasta pelistä tykkäsi, niin ei kyllä tokasta pelistä tykkää, että niin kannattaa tosiaan ottaa plussan extra tierin jäseniä, niin molemmat pelit löytyy sieltä game-katalogista pleikkari vitoselle, niin kannattaa ainakin se eka peli testata, jos tykkää tuollaisesta avaruusmeiningistä, mitä siinä ekassa pelissä on, niin sitten se Deliverance Mars on ihan hyvä sitten siihen perään pelata tai pienen tauon jälkeen, en tiedä miten haluatte pelata, mutta kuitenkin, niin semmoista. Mutta mennään sitten tähän pääpeliin, eli Astrobottiin, mikä on tämä, mistä olette varmasti jo kuullut paljon juttua ympäri nettiä, että miten tämä on niin kuin kunnon niin kuin tällainen tuore henkäys PlayStation-pelisarjoihin ja niin kuin että nyt on vihdoin jotain uutta Sony tehnyt, ettei ole vaan sitä third person walk and talk action RPGtä, niin kunnon hyvä tasoloikka, 3D-tasoloikka peli, että niin kuin toi on niin kuin yllättävän hyvä sellainen, että ja niin kuin todella hyvä muutenkin, että moni on sitä vertailu ihan niin kuin Nintendon tasoloikkiin, mä vertaan sitä myös, että kyllä toi niin kuin voittaa useat Mario-pelit jopa, että helposti parempi kuin 2D-marioita ja voittaa jopa joitain 3D-marioita, että ei mun mielestä niin kuin Galaxy voita eikä välttämättä Odysseytäkaan, mutta kyllä toi niin kuin esimerkiksi mun mielestä Super Mario 3D Worldin voittaa toi Astro Botti. Tuossa on vaan niin paljon semmoista kivaa pelaamisen iloa, että mä en muista, koska mä oon viimeksi pelannut, en ole niin Nintendoltakaan pitkän aikaan pelannut semmoista peliä, että mitä on vaan niin kuin kiva pelata sellainen, että ja mikä niin kuin, se on vaan niin kuin hyvä peli, että se ei ole sellainen, niin kuin, että koska niin kuin, jos mä, niin kuin, nyt mä oon esimerkiksi pelannut kans God of War Ragnarokkiin, sit mä en vielä puhu, koska mä oon sitä läpiästi pelannut, mutta tuun siitä puhumaan sit, kun mä sen läpiästi pääsen, mutta otetaan nyt vaikka God of War Ragnarokki niin kuin esimerkiksi, se on niin kuin hyvä peli, mutta se hyvyys tulee siitä, että jos mä ajattelen, mikä God of War Ragnarok on hyvä, no se on tarina, se on, että se on hyvä tarina, että ei se saa, että siinäkään pelissä, vaikka se hyvä pelikin on ja se pelaaminenkin on kivaa, niin siinä ei kuitenkaan paista semmoinen pelaamisen ilo sellainen, vaikea ehkä selittää, mutta ehkä joku saattaa ymmärtää, mitä mä haen takaa, että tuosta Astro Boyssa, kun siinä ei ole mitään ihmeellistä tarinaa, eikä mitään semmoista, se on vaan niin kuin, se on iloinen peli, mitä on vaan niin kuin kiva sellainen niin kuin pelata, että mä en kaipaa mitään tarinaa, enkä mitään niin kuin välttämättä niin kuin kovin syvällistä pelimekaniikkaakaan, mutta se on vaan niin kuin kiva peli, hyvä peli. Niin mä en muista, koska mä oon viimeksi tollaista niin kuin hyvää peliä pelannut. Ehkä kun niinku Mario Odyssey on ollut niinku viimeisen, kun jos miettii vaikka niinku Zelda Tears of the Kingdomiakin, niin ei sekään niinku mun mielestä niinku ole samalla tavalla niinku hyvä peli, että siinä on se niinku maailma, se niinku tunnelma niinku hyvää, mutta se ei ole sellainen niinku pohjimmiltaan hyvä peli sillä tavalla, mitä mä niinku nyt tässä niinku haen takaa Astrobotin kanssa. Ja sitten hyvä nostalgiatrippi myöskin PlayStation-faneille, että toi tosiaan jatkaa vähän sitä, tai toi niinku mielenkiintoisella tavalla yhdistelee sitä, niinku kun Pleikkari Vitosen mukana tuli se Astros Playroom, mistä puhuttiin kans viime kuussa vai 2 kuukautta sitten, mä enää se muista, mut sitten, ja sitten sitä niinku Astron eka peli, sitä Astrobot Rescue Missionia Pleikkari VRlle siinä suhteessa, että niinku toi, koska se Astro's Playroom, se oli niinku ihan täysin niinku sellainen nostalgia PlayStation-meininki, että kaikki maailmat oli niinku PlayStation-juttuja, että joku silta oli tehty vaikka niinku PlayStation noista Pleikkari 4 kameroista, niinku noista VR-kameroista, ja sitten niinku oli kaikkea niinku Pleikkari 1 muistikortteja, sellaisia ziplineja ja kaikkea niinku tällaista. Et se oli niinku ihan täysin niinku pleikkarihistoriikki, se niinku Astro's Playroom, ja sitten se Astrobot Rescue Mission, niin siinä ei niinku ollut mitään pleikkariviittausta ollenkaan, että se oli vain niinku hyvä tasoloikka. Niin toi Astrobot nyt sitten pleikkari vitoselle, niin se yhdistää niinku näitä kahta niinku astrofiilistä siinä, että siinä on niinku
siinä ei ole enää niin kuin ne maailmat semmoisia PlayStation-maailmoita, että, se on, että ne on niin kuin ihan niin kuin normaali, että se on niin kuin normaaleja puita ja normaaleja siltoja ja tällaiset. Että se, siinä se muistuttaa niin kuin Astro Bot Rescue Missionia, plus siinäkin suhteessa, että siihen niistä kentistä pelastetaan niitä botteja. Ja sitten mutta sitten siellä kuitenkin jotkut niistä boteista on sitten semmoisia niinku PlayStation-hahmoja, joka sitten tuo sitten vähän sen Astro's Playroomin niinku PlayStation-historiikin sitten mukaan. Että toi niinku tosi hyvin niinku yhdistää vähän niinku molempia, että et jos pelaa, niin ei tarvi olla mikään PlayStation-fani, että sitten voi nauttia, että se kuitenkin niinku seisoo ihan omilla jaloillaan, että siellä on vaan niitä, joka kentässä on joku niinku 2-3 semmoista PlayStation-bottia, mitkä sitten on jotain niinku vanhoja PlayStation-sarjojen tai uusienkin PlayStation-sarjojen näköisiä noita robotteja, mitä siellä sitten pelastellaan. Mutta niinku, niitäkään ei tarvitse tietää, että niinku, et ne on vaan niinku, kivan näköisiä botteja, jos niitä pelastelee, eikä tiedä niinku, PlayStation-historiikista mitään. En mä kyllä niinku, tykkään tosta just, että niinku, vaikka mä tykkäsin Astro's Playroomista tosi paljon niistä, niinku, niistä historiikkimeiningistä, niin kyllä se niinku, olisi ollut, että jos olisi yhtä paljon mennyt siihen PlayStation niinku hehkutukseen toi Astrobot-peli, niin se olisi niinku mennyt vähän niinku yli sellainen, että Astro's Playroomissa se sopii, koska se oli kuitenkin niinku semmoinen play, kun se tuli kaikkien Pleikkari Vitosten mukana, ja sitten se oli tämmöinen niinku tech-demo, niin se niinku ehkä niinku se sopii, että se ei niinku haittasi ollenkaan siinä kontekstissa, että se on vähän niinku semmoinen pleikkarimainos. Mutta jos se olisi tommoinen niinku 60 peli, mikä sun pitää ostaa, ja se niinku yhtä intensiivisesti mainostaa kaikkia pleikkarisarjoja, niin sitten sit se olisi vähän niinku kyllä ollut liikaa. Mutta sinällään niinku toisaalta siis kanssa tuossa Astrobotissa siinä on paljon ei-PlayStation-hahmoja, mikä mua yllätti kans paljon, että siellä niinku, esimerkiksi kun viime kuussa mä puhuin siitä Humanity Putzle-pelistä, missä ohjailtiin sillä koiralla niitä ihmisiä siellä tosi tyydyttävästi Putzle-meiningissä, niin esimerkiksi mua yllätti tosi paljon, että se koira, niin se oli niinku yhden pelastettavana tossa, niin mä ihan saattin niinku, että mä just niinku pari viikkoa sitten puhuin tästä ja pelasin tämän pelin, ja nyt se on niinku tässä pelissä sellainen niinku pelastettavana siellä. Että tossa on niinku kans paljon semmosia niinku indie-pelejä ja third party-pelejä kanssa niinku hahmoi viittaukset. Tossa ei oo vaan niinku pelkkiä pleikkarimainoshahmoja, vaan on niinku ihan muitakin pelejä, mikä oli niinku tosi kiva yllätys myöskin. Ja kivasta yllätyksestä puheen ollen, niin tossa on kans niinku tosi siisti, mikä niinku ehkä niinku mikä, että missä viedään se PlayStation historiikki niinku vielä uudelle levelille, niin on tosi siisti juttu se, että kun tossa oli 5 maata, niin jokaisen maan lopussa on niin kuin viimeinen kenttä on yksi semmoinen niin kuin tosi siisti yksi tai semmoinen niin kuin viittaus jonkin PlayStationin omaan sarjaan. Että siellä on niin kuin yksi kenttä on niin kuin ihan täysin semmoinen, että se niin kuin mukailee jotain PlayStation-peliä oikein tai pelisarjaa. Et esimerkiksi trailerissa on nähty, mä nyt spoilan yhden näistä sarjoista, mikä trailerissakin nähtiin, niin on niin kuin God of War. Nämä uudet God of Warit, että yksi kenttä osatte, niin kuin, että Kratos heittää sulle se kirveen, sit susta itsestä muuttuu niin kuin Kratos, ja niin kuin tulee niin kuin remix, niin kuin God of War-biisin remix tulee soimaan siihen taustalle, ja sitten se koko kenttä on niin kuin semmoista yhtä viittausta koko God of War-pelisarjaan, niin tai niin kuin tähän uuteen pelisarjan juttuun, että siellä löytyy niin kuin kaikki niin kuin näitä Odinin, niin kuin näitä mitä reiveneitä, mitä niinku keräillään sit niissä peleissä, ja sitten löytyy näitä kaikkia niinku hahmoja, kaikki ne pelastettavat botit siinä kentässä, mitä niitä on 7, niin ne kaikki jotain niinku God of War-hahmoja. Sitten siellä on niinku paljon niinku sellaisia niinku kivoja pieniä yksityiskohtia viittauksia God of War-sarjaa, että siellä niinku kans, niinku löytyy esimerkiksi yksi semmoinen pieni käytä, mihin mentiin, ja se kamera oikein meni niinku sellaiseen kunnon niinku moodin, mikä niinku viittasi siihen, niinku just kun God of Warissa on paljon niitä, että mennään hitaasti joissain niinku käytävissä, niin että kaikki niinku kamerakulma niinku viittauksia, kaikki niinku tällaisia niinku on niissä kentissä, niin ne on niinku tosi siistejä juttuja, ja niinku paljon muutakin tämmöistä siistiä siinä God of War-kentässä oli, mitä mä nyt enempää spoilaan, mutta saitte kuitenkin esimerkistä kiinni, että siellä on niinku kaikki hahmoviittauksia, kaikkea niin kamerakulmaviittauksia, kaikkea niin sellaisia niissä kentissä, mitkä oli niin, niin siistejä, ja niin näet sitten oli siinä sitten 5 kenttää tämmöistä niin kunnon suurta viittausta, ja siellä oli myöskin yllätti, että vähän niin vanhemmista sarjoista myöskin, ja unohdetuista sarjoista myöskin, että ei ollut vaan niin pelkkää tämmöistä God of War tämmöistä mainstream-pleikkarisarjaa, vaan siellä oli pari myöskin ihan semmoista niin kuin jo unohdettua pelisarjaa pleikkarilta, mitä se, mihin toi viittaa, niin oli kyllä niin kuin tosi siisti nähdä niitä. Ja niin kuin toi on vaan semmoinen niin kuin Nintendo-maisin pleikkaripeli, mitä mä oon pelannut, että
tasoloikka faneille niin kuin ehdoton suositus. Että ainoa miinus mulla tuossa pelissä on siinä, että juoksunappi siinä voisi olla, että välillä kun siellä sit on vähän laajempi kenttiä, niin sitten kun joutuu vaan tepastelle sieltä aika hitaasti, niin se välillä vähän niin kuin ehkä saattaa ärsyttää, mutta kyseenkin tottus, mutta niin kuin, kyllä mä olisin kyllä toivonut, että siinä jonkunnäköinen juoksunappula olisi ollut tai että Astro olisi muuten liikkunut nopeampaan. Ja haastettakin tuosta pelistä löytyy, että on paljon haastavampi kuin se Astro's Playroom. Et se Astro's Playroom oli tosi helppo, mikä oli se tekkidemo, mutta tuossa sitten haastettakin löytyy, että toi on toki helppo peli myöskin, jos niinku pelaa peliä vaan läpi. Että on niinku vähän niin kuin Marjot nykypäivänä, että et se on niinku helppo peli, mutta sitten niissä vaihtoehtoisissa kentissä tulee sitten se haaste. Ja mitä mä tykkäsin, niin ne vaihtoehtoiset haastekentät ei ollut vaan siellä niinku lopussa. Että kun jossain Marjoissa on se, että sitten lopussa tulee se Grandmaster Galaxy, missä se kaikki haaste tulee, niin sitten tuossa sitten oli niinku joka maassa oli semmoisia niinku tosi haastavia pieniä kenttiä. Että niinku, et kaikki niitä haasteita ei ollut jätetty sinne loppuun, vaan niitä oli niinku tipoteltu sieltä pitkin sitä pelimatkaa, niin siitä mä tykkäsin tosi paljon, että sai aina niin kuin helppojen kenttien välissä sitten sai se kunnolla haastaa itteensä, niin kyllä haastetta löytyy myöskin tuosta pelistä, jos 100% tekee, ja mä pelasin tuossa kyllä 100%, hommasin platinatrofiin siitä, niin oli kyllä kivaa. Suosittelen kyllä ehdottomasti kaikille niin kuin tasoloikkaa ystäville, että kyllä niin kuin, ja toivottavasti mä en nyt ole katsonut mitään myyntilukuja, mutta toivon, että toi myy tosi paljon, että Sony niin kuin huomasi, että ehkä tuollaiselle pienemmillekin peleille voisi olla, hyville pienillekin peleille voisi olla jotain kysyntää, ettei kaikkea tarvitse olla semmoista niin kuin monen sadan miljoonan dollarin God of War-eeppisiä niin kuin third person action RPG walk and talk -pelejä, mitä kaikki Horizonit ja God of Warit ja Days Goneit ja tämmöiset on, niin vähän niin kuin kiva vaihtelu nyt sitten Sonin pelisarjoihin tuossa noin, niin toivottavasti saadaan lisää tuommoista mielikuvituksellista meininkiä Sonilta tulevaisuudessa myöskin. Siinä oli kaikki peli, mitä on pelannut, niin mennään sitten katsottujen asioiden pari. Ja sielläkin on vaan yksi katsottu asia, koska mä en ole missään leffoissakaan päässyt käymään kipeiden takia ja muutenkin on kaikki niin kuin mielenkiintoiset leffat jo ehtinyt katsomaan, niin ei ole nyt ehtinyt leffaan tulemaan mitään kiinnostavaa leffaa, minkä olisi halunnut mennä katsomaan, niin se, minkä mä nyt katsoin, niin oli sitten se Petolliset sarja, mitä sitten tuossa kipeänä pinchailin, niin katoin sen tosiaan sen ekan kauden melkein putkeen, ja sitten toka kautta mä oon nyt alkanut katsomaan, ja se on kyllä niin kuin tosi koukuttava sarja sellainen, että siinä on nyt, tässä on nyt sitä niin kuin juonittelua, mitä mä oon selviytyjiltä kaivannut, mitä Suomen selviytyjät ei niin kuin kykene jossain syystä juonittelemaan, mutta Petolliset on niin kuin tehty hyvin tämä formaatti siinä suhteessa, että se niin kuin pakottaa pelaajat pelaamaan sellainen oikein kunnon niin kuin cutthroat-meininkiä. Niin ja siinä, niin kuin, että tämä on nyt vihdoin semmoinen suomalainen peli, missä niin kuin suomalaisetkin julkikset uskaltaa niin kuin pelata, ja koska niiden pitää pelata, että siellä niin kuin pärjää. Mutta mikä tämä Petolliset formaatti siis niin kuin on, niin tämä on niin kuin käytännössä niin kuin tämmöistä ison budjetin werewolf-peliä. Eli siinä ekassa jaksossa aina sitten ollaan niin kuin tämä Christopher Strandberg, joka on se juontaja siinä, niin se niin kuin valitsee sieltä petoa tai täältä niin kuin ihmisten joukosta. Että siellä on, musta oliko niitä parikymmentä pelaajaa aina alussa. Ja sieltä joukosta sitten valitaan joku kolme, tähän mennessä on aina ollut kolme, jotka niin kuin on sit niin kuin niitä petollisia. Ja sitten niin kuin nämä sitten toiset on sitten uskollisia. Ja uskollisten tehtävä on niin kuin huomata se, tai niin kuin paljastaa ne petolliset. Ja sitten kun mennään sinne loppuun, niin niin jos siellä lopussa on pelkästään uskollisia, niin ne niinku jakaa rahapotin keskenään. Ja sitten, mutta jos siellä joukossa on yksikään petollinen, niin sitten se petollinen saa ne kaikki. Ja jos on monta petollista, niin sitten petolliset jakaa sen voittopotin. Eli uskollisten tehtävänä on niinku löytää ne petolliset ja äänestää ne ulos sieltä. Että siinä on niinku joka päivä sitten on niinku illalla on sitten tämmöinen, mennään pyöreän pöydän ääreen, siellä sitten keskustellaan ja syytellään toisia, että sä oot muuten petollinen, mutta en minä ole, sinä olet petollinen. Ja sitten kun ollaan keskusteltu ja syytetty toisiansa ja draamaatu ja itketty siellä itketään myöskin siellä pöydässä, koska siellä on välillä aika kylmää meininkiä, niin sitten äänestetään, että ketä häädetään nyt täältä pois täältä kartanosta, ja sitten se häädetty sitten paljastaa sen, että onkohan nyt ollut uskollinen vai petollinen. Ja sitten, että jos
Petollisi on vielä pelissä jäljellä sen äänestyksen jälkeen. Tosiaan yksi vaan pudotetaan pois kerrallaan. Niin sitten jos niitä petollisista on vielä jäljellä, niin sitten yöllä ne petolliset murhaa yhden uskollisen pois sieltä. Eli se on myös semmoista ihan niin kuin werewolf-meininkiä, mikä on tämä klassinen werewolf-peli. Niin sitten tämmöistä meininkiä, niin tämä sitten houkuttaa sen, että niiden uskollisten kannattaa äkkiä ne petolliset saada sieltä pois, ettei öisin murhata ketään ja myöskin sitten sen takia, että sitten uskolliset voisi sitten sen rahapotin voittaa. Ja sitten on niin kuin jaksossa on sitten yksi semmoinen kilpailu, missä sitten voi saada sitä tai voi ne niin kuin tiimit voi kerätä sitä rahaa siihen yhteiseen rahapottiin, mikä sitten lopussa jaetaan. Sen lisäksi sitten niissä kilpailuissa voi voittaa kaikki niin kuin kilpiä, jotka on niin kuin sitten sellaisia, että pystyy, niin kuin, että jos sulla on kilpi, niin sitten, että jos ne petolliset yrittää murhata sut, niin se osu siihen kilpeen, sä niin kuin säilyt siitä. Ja sitten niin kuin tuossa kakkoskaudella tuli tämmöinen uusi tikarimeininki, että niistä voi voittaa, niistä kilpailuista voi myös voittaa tikareita, joilla sitten saa kaksi ääntä siihen kun äänestetään yksi karkotukseen siellä pyörässä. Niin tämmöinen niin kuin meininki, mikä perustuu pelkästään siihen niin kuin sosiaalisen peliin oikeastaan, että siellä ihmiset juttelee keskenään ja teorisoi keskenään ja sitten niin kuin petolliset sitten siellä myöskin pyörii siellä uskollisten joukossa ja esittää uskollista, että ne petollisetkin yrittää vähän niin kuin manipuloida sitten niitä uskollisia, että hei, äänestä toi toinen uskollinen, äänestetään se pois nyt tässä pyörässä. Tai sitten, mikä on myös tosi kutkuttavaa, niin ne petolliset voi kääntyä myös toisiaan vastaan, että kun ainoa tapa, millä petolliset voi saada pois pelistä, niin on siinä pyörän pöydän äänestyksessä, koska petolliset ei voi murhata toisiaan, joten jos joku petollinen on sellainen, että hei, mä en muuten halua jakaa tätä rahapotti näiden muiden petollisten kanssa, niin mun nyt pitää saada jotenkin manipuloitua näitä muita uskollisia äänestää tämä yksi petollinen pois, että ikään kuin, puukottaa petollista selkään siellä, niin se on tosi kutkuttavaa siinä kyllä. Ja tuo on kyllä tosi koukuttava sarja sellainen, että eka kausi oli erittäin hyvä. Niin kun mä tykkään just pahiksista TV näissä kilpailujutuissa, niin oli tosi tyydyttävää nähdä niitä pahiksia sitten siinä ekassa kaudessa. Ja varsinkin kun siinä ekalla kaudella tapahtui kyllä tosi hyviä juttuja, missä mä tykkäsin, oli myös tosi tyydyttävää voittaja. Niin että se eka kausi oli ihan niin kuin S-tier niin kuin TV-draamaa, reality-draamaa, että suosittelen sen katsomaan. Mutta sitten sen jälkeen, sen ekan kauden jälkeen, mä sitten vähän katoin, että miten tämä petollisen formaatti on toiminut tuolla Amerikan puolella. Ja siinä sitten heräsi mulle vähän niin kuin huolia tämän sarjan formaatista, koska toi eka kausi Suomessa meni hyvin, koska se oli niin kuin selkeä kausi, siinä ei ollut mitään ihmeellistä niin kuin suhmurointia sellainen niin kuin tuotannon puolesta. Mutta kun mä katson, että miten tämä formaatti toimii siellä Amerikassa, niin se on semmoista, että kun joku noista petollisista saadaan kiinni, niin siellä Amerikassa niille jäljellä oleville petollisille annetaan mahdollisuus rekrytä niistä uskollisista lisää petollisia omaan joukkoon. Ja tämä herätti mulla niin kuin semmoiset hälytyskellot päässä, koska tämä tarkoittaa sitä, että tuotanto pystyy manipuloimaan peliä semmoisella tavalla, mistä mä en tykkää yhtään. Koska se, niin kuin, että Suomen ekalla kaudella ei mitään tämmöisiä rekrytointeja tullut. Että se oli niin, että jos joku petollinen jäi kiinni, niin sitten okei, nyt on yksi petollinen vähemmän ja tällä nyt mennään loppuun asti. Ja mä tykkään siitä tosi paljon, koska silloin pelaajat on hallinnassa sen pelin kulusta. Mutta sitten toi, että kun niinku jos ne petolliset saa rekrytä lisää petollisia omiin joukkoihinsa kesken sen kauden, niin se tarkoittaa sitä, että ne tuotanto vaikuttaa sen pelin kulkuun sellaiset, että hei, annetaan teille vähän niin kuin lisää chanceja, hei petolliset, voittaa tämä peli, että ottakaa lisää petollisia teidän joukkoon tälle, että niillä uskollisilla on vielä vaikeampaa niin kuin voittaa tämä peli. Ja sitten nyt kun mä oon kakkoskautta katsonut, niin kakkoskauden tämä uusin jakso, mitä nyt tähän mennessä olen nähnyt, niin päättyi juuri siihen, kun yksi petollinen saatiin kiinni, ja sitten petolliselle annettiin mahdollisuus rekrytä uusi petollinen omiin joukkoihinsa. Mä en vielä tiedä sitä, että onko ne rekrynnyt vai eikö ne ole rekrynnyt, koska niillä annettiin onneksi semmoinen niin kuin vaihtoehto, että jos te rekryytte, niin te ette saa murhata ketään, niin se onneksi vähän tasapainottaa tätä, mutta silti
toi on tosi tyhmää, että tuotanto tolleen niin kuin osallistuu noin vahvasti ton pelin kulkuun, niin tota, siitä mä en tykkää yhtään, koska niin kuin, siinä mä olen niin kuin miettimään, että no mikä sit, niin kuin nyt sit olisi se niin kuin järkevin pelitaktiikka tuossa pelissä, jos mä olisin uskollinen, niin tota, mikä olisi niin kuin järkevin pelitaktiikka, että mä haluaisin voittaa, koska se on niin, kuin niin selkeästi niin kuin kallellaan siihen, että tuotanto ja toi formaatti haluaa sen, että niin kuin petolliset voittaa ton pelin. Mutta jos mä olisin uskollinen, niin paras tapa voittaa toi peli on se, että ei äänestä niitä petollisia ulos sieltä, mikä on siis niin kuin ihan päinvastoin sitä, mitä toi peli niin kuin haluaa sun tekevän. Että ton pelin idea on se, että uskollisten pitää äänestää petolliset pois. Niin miten on mahdollista, että toi, niin kuin sit se paras voittava taktiikka on siinä, että ei äänestä petollisia pois. Koska niin kuin se, toi formaatti toimii niin, kuin niin että tota, sitten kun päästään sinne loppuun asti, kun on se niin kuin viimeinen äänestys, niin silloin äänestetään porukkaa pois niin paljon, kun niin kuin tota, ihmiset haluaa. Että siinä sitten tehdään semmoinen niin kuin sokko äänestys, että niin kuin kaikki äänestää, että niin kuin, hei, halutaanko me jatkaa äänestystä vai haluatteko te jakaa potin keskenään? Niin sitten siinä hetkessä ollaan, niin kuin, että jos joltain ihmisestä tuntuu, että täällä on vielä petollinen joukossa, niin sitten on, että hei, minä haluan äänestää, niin silloin äänestetään. Ja niin kuin näin tehdään niin kauan, kunnes sitten kaikista ihmisistä tuntuu, kaikki on yhteisymmärryksi siinä, että nyt täällä on vain uskollisia joukossa, jaetaan se voittopotti. Niin paras voittotaktiikka on se, että ei missään vaiheessa tai pyrkii äänestämään muita uskollisia pois. Niin kuin jos mä olisin uskollinen, niin mä pyrkisin äänestämään ennestään viimeistä äänestystä pelkästään uskollisia pois, jolloin niin kuin se niin kuin mä saan itselleni pääni sisään niin kuin teorioita siitä, että, niin kuin, että okei, toi on, niin kuin petollinen, noi on niin kuin varmaan petollisia, plus todennäköisyydet siihen, että täällä on niin kuin paljon petollisia joukossa niin kuin kasvaa, kun niitä uskollisia äänestää pois, jolloin sitten niin kuin siinä viimeisessä äänestyksessä on isot todennäköisyydet äänestää pois petollisia, plus sitten se, että koska jos onnistuu niin, että ketään petollista ei ole äänestänyt pois ennen sitä viimeistä äänestystä, niin on myös hyvin todennäköistä, ettei olla rekrytty uusia petollisia, jolloin omat teoriat on helpompia, koska niin kuin, että miettikää nyt sitä, että te olette pohtinut pari päivää sitä, että ketkä on petollisia näin, ja sitten niin kuin te äänestätte yhden petollisen pois, jes, hyvä, mennään eteenpäin, mutta sitten yhtäkkiä sun teoria menee ihan uusiksi, koska yksi niistä, jotka sä oot jo päätellyt, että on ehkä uskollisia, niin yksi niistä saattaakin mennä petollisten puolelle, koska niin kuin tuotanto haluaa, että nyt rekrytään yksi uskollisista sinne petollisten puolelle, niin sitten sun teoria menee ihan pieleen, koska nyt sä et voikaan olla enää varma, että toi, kenen mä olin ennen varma, että on niin kuin uskollinen, nyt mä en voikaan olla enää yhtään varma, että onko se enää uskollinen, niin pitää ottaa kaikki teorisoinnit alusta. Niin sen takia on niin kuin paras pitää ne niin kuin omat teoriat niin kuin sinne loppuun asti, että on ne niin kuin vaan ne petolliset siellä, että sinne tulee lisää, että sitten voisit lopussa äänestää ne, ketkä on varma, että on petollisia, niin pois sieltä. Niin tää on niin kuin tosi semmoitti, toi on myös vähän niin kuin ehkä pelirikkova sellainen taktiikka, koska niin kuin jos pelin idea on se, että äänestetään petolliset pois, niin, mutta sitten se niin kuin paras tapa voittaa ja helpoin tapa voittaa uskollisena on se, että ei äänestä petollisia pois. Niin toi on niin kuin vähän niin kuin tyhmää. Ja niin kuin mä toivon, että suomalainen tuotanto tajuisi tämän meiningin ja niin kuin palaisi siihen ykköskauteen, jolloin niin kuin ei rekrytty ketään ja tällaista, niin kuin että Saa nähdä, mitä tapahtuu. Et jos tuossa nyt tulee niinku semmoista hirveätä niinku meininkiä, että kyllä mä nyt kakkoskauden ainakin vielä katon, ja et miten se niinku tästä menee, mutta jos se niinku oikeasti menee siihen, että siellä jatkuvasti rekrytään lisää niinku noita petollisia sinne, että aina kun yksi äänestetään pois ja kaikkea tällaista, niin tota, sitten tuossa sarjassa ei ole kyllä mitään järkeä. Mutta katsokaa se ykköskausi oli oikeasti todella todella hyvä, koska siinä ei niinku mitään tämmöistä tuotannon suhmurointia ollut. Mutta näin, siinä oli kaikki mun katsotut asiat, niin mennään sitten kuukauden kyssärin parin, koska katsojakysymyksiä ei ole tullut. Niin viime kuussa mä kysyin teiltä sellaisen kysymyksen, että mikä on teidän lempipeli jokaiselta omistamaltasi konsolilta? Niin täällä ensimmäisenä Yellox08 kysyi, tai siis vastasi, että Nessille Super Mario Bros. 3, kaksi muuta prossia, mun mielestä vähän huonosti vanhentunut. Aivan samaa mieltä, munkin jos pitäisi Nessin Marioa ränkkäällä, niin 3 on ehdottomasti paras. SNESille Super Mario World, hyvä Mario-peli, tarviiks muuta sanoa? Ei tarvii, se on kyllä oikein yksi parasta 2D-tasoloikka
tai 2D Mario-peleistä ainakin, että kyllä Mario Wonder mun mielestä ohi menee nykyään, mutta toi on kyllä Mario World erittäin hyvä, ainakin SNESin, paitsi mä kyllä ehkä sanoisin SNESin parhaaksi 2D-tasoloikaksi kuitenkin ehkä Yoshi's Island, niin Yoshi's Island on kyllä erittäin hyvä tasoloikka sitten myöskin. N64:lle, Super Mario 64, eka 3D Mario-peli, klassikko. Mulla menisi N64 varmaan Banjo Kazooie ohi, mutta Mario 64 on ihan ok kanssa. Mun mielestä Mario 64 on vanhentunut huonommin kuin vaikka Banjo Kazooie. Banjo Kazooie on mun mielestä edelleen nykypäivänäkin vielä tosi hyvä 3D-tasoloikka, mutta Mario 64 on sellainen, että ei se mun mielestä hyvä 3D-tasoloikka ole sellainen enää nykypäivänä. Se on maata mullistava ja niin kuin nostalginen peli, joo, ja niin kuin siinä suhteessa hyvä klassikko, mutta jos ilman nostalgiaa, kun mä oon yrittänyt sitä niin kuin nykypäivän pelata ilman nostalgiaa, niin on niitä parempiakin 3D-tasoloikkia, kuten vaikka Banjo-Kazooie. DSL, Mario & Luigi Bowser Inside Story. Hyvä tarina, hauska huumori ja päästään pelaa Bowserilla, paras Mario & Luigi-peli. Aivan samaa mieltä. Mä en muista, mitä mä sanoin DSN parhaaksi peliksi, mutta olisikin mäkin sanonut Bowser Inside Story. Ehkä saat on sanonut, en ole ihan varma, mutta on kuitenkin erittäin hyvä vaihtoehto tuo. Viillä, Super Mario Galaxy 2. Hyvä parannus SMG1, koska Yoshi tuli paljon enemmän galakseja. Ne on muutenkin parempia mielestäni. Myös nostalginen peli mulle. Soundtrack-pelissä hyvä, mikä ei yllätys ole. Please, SMG3 joskus viin parhaimmistoa. Kyllä on viin parhaimmistoa, mutta Super Mario Galaxy 1 on parempi peli, mun mielestä ainakin. 3DSL, Zelda, Ocarina of Time. Päädyin lopulta Ocarina of Time, koska musiikki Dungeons, ei puhuta Water Templestä ja muut jutut pelissä tosi hyviä. Sitä parasta Zeldaa, mitä on. Kyllä, Ocarina of Time erittäin hyvä ja mäkään muista, mitä mä sanon 3DSL parhaaksi peliksi, mutta Ocarina of Time on erittäin hyvä peli. Niin ja tosiaan, kun mä sanoin, että mä en muista, mitä mä sanoin, Tom parhaaksi peliksi, niin tämä on tosiaan Walmartin ehdottama kysymys. Silloin tämä niin kuin Walmartti kysyi multa viime kuussa tätä kysymystä, niin mä vastasin näihin kysymyksiin viime kuussa ja sitten nyt kysyin teiltä tätä samaa Walmartin kysymystä. Niin sitä, jos ette katsonut viime kuun videota ja ihmettä, että mitä mä oon jo näin itse vastannut, niin menkää katsomaan viime kuun videosta ne mun vastaukset. Mutta joo, jatketaan sitten Wii U. Super Mario 3D World. Tykkään sikana tästä. Hyvä Mario-peli, level design hyvää ja musiikki. Hyvä peli kyllä joo, mutta jos Wii Uta miettii, niin Donkey Kong Country Tropical Freeze on parempi tasoloikkaa Wii Ulla, mutta 3D-tasoloikki ei Wii Ulla hirveästi ole, niin 3D-tasoloikista varmaan paras tuo. PS4:lle Red Dead Redemption 2. Paras story-peli, hahmot tosi hyvin tehty ja näyttää hyvälle, ei varmaan tarvitse paljon sanoa, koska kaikkihan sen tietää jo. Honorable mention Detroit Become Human. Kyllä RDR 2 on hyvä peli, mutta kyllä mulle esimerkiksi toi Detroit Become Human menee paremmaksi, mutta hyvä peli se on, mutta mulla on vähän just open world pelien kanssa, että ne saa kyllä olla jotain tosi maata mullista, vaan ne mulla menisi niin kuin lempipelien joukkoon, koska open world pelit on liian pitkiä. Pelien pitää olla lyhyempiä. Mä haluan pelata paljon pelejä ja se ei onnistu, jos pelit on salatuntisia. Nintendo Switchille. Jos kuulen Switchanan mieleen, niin tulee Super Mario Odyssey. Aivan loistava peli. Toki bossit voisi olla parempia. Olisi vaikka tehnyt koopalingit tähän peliin. Peli muuten hyvä, mutta koska hyvät Kingdomit, varsinkin se kaupunki, en muista sen nimeä, paljon pelattavaa ja kuka nyt tästä ei tykkäisi. Kyllä joo, se kaupunki oli New Donk City, ja mä en sinällään olisi toivonut koopalingeja tuohon, että bossit olisi voinut olla parempia, mutta koopalingeihin oli jo kyllästynyt vaikka New Super Mario Brosessa, niin en olisi itse kaivannut niitä, mutta toisaalta kyllä 3D Mariossa koopalingit olisi voinut kyllä ihan mielenkiintoisia olla. Ehkä ne kyllä mieluummin koopalingit kuin ne pupubossit olivat niin ehkä tylsiä, mutta ne olisi voinut tehdä jotain muuta kuin koopalingeja ja niitä pupubosseja, jotain kiinnostavaa. PS5:lle God of War Ragnarök. Loistava jatko-osa, sanoinkin tuossa kuulumisissa jo. Hyvä tarina ja sai päätöksen God of War -trilogian. Kombat hauskaa, soundtrack hyvä ja boss-fightit hyvin tehty. Päätöksen God of War -trilogian. Mä niinku mietin, että millä tavalla. Mä en ole tosiaan sitä vielä pelannut loppuun asti, mutta mä nyt odotan kyllä innolla, koska God of War, mikä on se kolmas God of War, koska niinku 2018 vuoden God of War ja sitten toi God of War Ragnarök. Mä en tiedä, että ottaako toista joku
Ascensionin siihen, en tiedä, mutta tota, mutta niin kuin mä itse ajattelisin, että toi God of War Ragnarök on vasta toinen osa tätä niin kuin Norja-saagaa, mutta en tiedä. Pitää pelata loppuun asti ja katsoa, miltä se näyttää. Tuossa sanotaan, että bossfightit hyvin tehty. Mulla on ollut vasta yksi bossfightti, vaikka mä oon pelannut sitä jo yli 20 tuntia. Mun niin kuin mä toivon, että siihen tulee vielä sellaisia kunnon niin kuin eeppisiä God of War-taisteluita, että se on vähän niin kuin hitaasti edennyt se tarina siinä, että siinä on ollut vaan alussa niin kuin yksi boss, niin kuin kunnon God of War bossfightti, koska God of Warin juttu on jumalien tappaminen, ja mä en ole tappanut siinä vielä yhtään jumala. Toisaalta siinä 2018 vuoden God of Warissa kai tapettu kuin jumala vasta siellä lopussa, mutta tota, mä odotan sitä, niin kuin, että sitten saadaan niin kuin, tätä uutta God of War-meininkiä, saataisiin niin kuin se God of War 3, mikä tuli pleikkari kolmoselle, että tulisi niin kuin samaa meininkiä tähän uuteen tyyliin, että niin kuin kunnolla pistettäisiin yhden pelin aikaa niin kuin koko Norjan jumalat niin kuin hautaan, niin tota, ai vitsi, se olisi kyllä kivaa. Mut saa nähdä, mitä tapahtuu. Tähän mennessä ainakin, mitä mä oon pelannut, niin se Kratos on sen verran niin kuin sodan vastainen, mikä mua vähän, mä en tykkää siitä. Mä ymmärrän sen kyllä, mutta mä niin kuin toivoisin, että jotain niin kuin tapahtuisi tarinassa. Tämä ei ole mikään spoileri, koska mä en tiedä, tapahtuuko näin, mutta mä, niin kuin, mä toivoisin, että se Atreus-poika kuolisi, että Kratos pääsisi oikein kunnolla raivon valtaan ja niin kuin pääsisi tappamaan niitä jumalia, koska niin kuin nyt tähän mennessä se Kratos, kun se osaatti, niin kuin, että olen jättänyt sodan taakseni, en halua tappaa näitä jumalia, en halua sotaa, niin mä haluan, että nyt niin kuin jotain tapahtuisi, se niin kuin olisi niin täydellistä, että Atreus tapettaisi, että Kratos niin kuin raivostuisi kunnolla ja sitten niin kuin lähtisi niin kuin lätty lätisemään niiden Norjan jumalten kanssa. Et Odinkin on tuossa pelissä sen verran niin kuin ärsyttävä limanuljaska vanha pappa siinä, että olisi kyllä niin tyydyttävää niin kuin kunnolla niin kuin ottaa sen päästä kiinni ja paisko sitä johonkin kiven, terävään kiveen, selatti sitä sen ainoata toimivaa silmäänsä, niin ai vitsi, olisi kyllä kiva. Toivottavasti Odin tulisi ja tappaisi Atreuksen, se on mun toive. En tiedä, tapahtuuko niin, koska en ole vielä niin pitkään pelissä, että semmoista olisi tapahtunut, jos semmoista tapahtuu. Ja älkää spoilatko, tapahtuuko semmoista. Sitten Valmartti vastaa, jaha, eli omaan kysymykseen tulisi vastata. No, itse vaikka olen kokenut joka ikisen konsolin, joka maan päällän kantaa, oletko kokenut jopa Virtual Boyn? Kerro ihmeessä mietteet, koska minä haluaisin kokea joskus Virtual Boyn. Minulla on konsoleita aika vähän, koska pelaan suurimmalta osaksi joko Switchillä tai PC:llä tai koen pelit kavereiden kautta, mutta käydään lempipelin jokaiselta konsolilta, jonka omistan. Wii, valitsen Super Mario 1, hyvä, se on se parempi Galaxy. Lempipelin kautta aikojen, olen selittänyt jo tarpeeksi monesti Galaxista, niin en rupea toistamaan. PS3. Tämä oli kyllä kinkkinen, koska PS3 on paljonkin hyviä pelejä, mitä minulla on. Sly 3 voisin sanoa, mutta en tiedä hyväksytäänkö, koska alunperin Pleikkari 2 julkaistu peli. Siispä valitsen Uncharted 3. Todella hauska ja jännittävä arkeologinen toimintapeli. Kyllä mä hyväksyisin Sly 3, koska mäkin otin siihen mun listaan kaikki Ace Attorney-trilogiaa ja kaikkea tällaista niin kuin DSL ja tämmöistä, niin tota, kyllä voisin itse hyväksyä, mutta tota, Uncharted 3 kanssa hyvä vaihtoehto, mä olisin itse Unchartedista valinnut 2, mun mielestä se on parempi kuin 3, mutta tota, on 3:nkin hyvä. Mun kamera oli pimeentynyt jostain syystä, oli ulkovalaistus tapahtunut jotain siellä, niin pitää nyt minä vähän omaa exposurua, niin kamera-asetuksesta sääsin, niin älkää hämääntykö, jos nyt yhtäkkiä kirkkaammalta näyttää. Toivottavasti se näyttää paremmalta, se on se pääasia. Switchille valitsen Super Mario 3D All Starsin, koska Galaxy, ja muutenkin sen takia, koska 64 Shansan ovat mahtavia, mutta jos kokoelmia ei hyväksytä, se on automaattisesti Super Smash Bros. Ultimate. Se on peli, joka tuo niin monen kaverini yhteen pelaamaan, ja muutenkin pelinä se on oikeasti aivan uskomaton. Yli 80 legendaarista videopelihahmoa yhdessä pelissä pelattavana on jotain niin maagista ja uskomatonta, jota on vaikea vieläkään uskoa. Sekä Ultimate oli myöskin minun ensimmäinen Switch-peli, ja parempi papelia en pyydäkään. Mä taas hyväksyisin 3D All Starsin, koska mä otin taas niin kuin Ace Attorney-trilogiaa mun listalla ja kaikkea tällaista, mutta Ultimatekin on niin kuin, se on erittäin hyvä peli. Mulla on vaan ongelmana se, että mä en osatti online-pelaaja tai semmonen muutenkaan semmonen kovin suorittava pelaaja, siis suhteessa, että mä niin kuin jaksasin hartilla Smashia ja mulle ei oikein niin kuin kaveri, niin kuin Amain kanssa Smashia on kiva pelata, mutta
mun mielestä Smash olisi kivempi pelata isommalla kaveriporukalla, ja mulle ei ole semmoista kaveriporukkaa, joka hirveästi Smashiin syttyisi, niin en ole sellainen päässyt niin oikein hirveästi pelaamaan sitä, mutta kyllä niin olisi kyllä tosi siistiä, että, niin kuin, että jos on tommoinen, niin kuin, että tuo kaverit yhteen niin Smash Bros. Ultimate, niin ymmärrän kyllä erittäin hyvin sen, miten toi on niin kuin lempipeli. Tos kyllä olen kateellinen sinulle, pidä kiinni niistä sun kavereista, niin toi on kyllä niin kuin arvokasta, että on tommoinen kaveriporukka, joka tykkää Smashia hakata. Heikki H. Kuukauden kysymykseen vastaa, että Viille, molemmat Pokepark-pelit. Okei, yllättävä valinta. Tykkään ajatuksesta Pokemon-peli ilman ihmisiä, ja Pokeparkit on sellaisen helpommin lähestyttävä kuin Mystery Dungeonit. Super Smash Bros. Brawl olisi ollut seuraava vaihtoehto olemaan paras. Mulla on itse asiassa yksi, niin kuin mä oon huomannut sen jo aikoja sitten, mutta nyt mä alkoin saattaa niin oikein kunnon aktiivisesti katsomaan kirjastojen videopelitarjontaa, niin mulla on niin saattaa odottamatta, niin kuin mä jossain vaiheessa tuun kyllä varaamaan itselleni ton, kun se on tää Helsingin kirjastossa tuo Pokepark 2, niin jossain vaiheessa haluan itsekin testata kyllä, niin täytyy kirjastossa se sitten jossain vaiheessa ottaa. DSL Pokemon Black 2 ja White 2. Paljon sisältöä myös post-gameissa, sopivan haastavia. Teki hyviä asioita, mitä ei ollut pakko tehdä, mutta tehtiin silti esim. PVT. Mä en muista, mikä PVT on. Mä oon kattonut Let's Playta tosta Black White 2, mutta mä en olekaan muista, mikä PVT on. Muillakin hyvillä asioilla on saavuttanut titteli mun lemppari Pokemon-peleinä. Plus on myöskin ainoa tommonen Pokemon-peli, mitä mä en oo pelannut, että mulla oli silloin se suuri Pokemon Black, tai niinku Burnout. Niin toi Burnout oli silloin, niin sitten niinku, ja 3DS oli jo tullut, niin sitten ei niinku ollenkaan kiinnostanut palata DSL pelaamaan Black ja White 2. Niin mä oon skipannut ne kyllä, mikä ehkä mä oon vähän harmittaa nykypäivänä, ja ei tuu mieleen kyllä nykypäivänä niitä pelejä ostaakaan, koska Pokemon-pelit on kalliita. 3DS Pokemon Omega Ruby ja Alpha Sapphire. 3DS Pokemon-peleistä kaikkiin liittyy hyviä muistoja, mutta sisällöllisesti nää tuntuu niistä parhailta. Se on kyllä ehkä munkin mielestä parhaimpia 3DSn Pokemoneja on, mutta harmittavasti mä en päässyt niistä hirveästi nauttimaan, koska mulla oli se Pokemon Blackout Burnout silloin päällä. Switchille Super Smash Bros. Ultimate. Just meni 1000 pelituntia rikki. Taputukset sille. Paljon kivoja ominaisuuksia yksin pelillä, ja vaikken kilpailullisesti pelitunneista huolimatta on mitään PR-tasoa, niin sosiaaliset, tai varmaan pro-taso oli tuohon kirjoittamassa, mutta OJ johonkin matkan varrelle, ei ole mitään pro-tasoa, niin sosiaalisesti mukava peli turnauksissa. Tears of the Kingdom olisi ollut seuraava vaihtoehto, ja sen 150 pelituntia on mun Switchillä toisiksi isoin määrä. Kyllä molemmat on oikein hyväksyttäviä mielipiteitä. Toki kaikki mielipiteet on aina hyväksyttäviä, mutta itselleni nuo mielipiteet sopii myös hyvin. PS3:lle Skylanders Spyro's Adventure. Olen pelannut Skylandersia myös Viillä, mutta oma pleikkarilla pelaaminen on muutenkin keskittynyt Skylandersiin ja Minecraftiin, josta on lopulta nauttinut enemmän kuin GTAsta tai Skateista. Skylanders on tärkeä pelisarja ja alkuperäinen tuntuu tarinallisesti parhaalta osalta. Mä oon pelannut vaan Skylanders Giantia, kun se tuli mun pleikkari kolmosen mukana. Mutta mulle noitoistulaittelit ei hirveästi niin kuin inspiroi, että mä oon enemmän niitä Lego Dimensions-tyyppejä, mutta kyllä niin kuin, täytyykö sanoa, että kyllä ne figurit on kyllä ihan niin kuin laadukkaan hienon näköisiä, että se on kyllä ihan kiva, mutta haluan mieluummin katsoa rahani Lego Dimensions-hahmoihin. Mobiililla, mä en muuten ollut itse asiassa ajatellutkaan, mä en ollut ottanut muunkaan listalle mukaan, mutta mobiililla on Heikki Hoola Pokemon Go. Harmi kun en näe pelitunteja tässä, mutta sellainen peli, joka on muuttanut mun ja monen muunkin elämää esim. Kannustamalla liikkumaan enemmän, ja vuosien aikana siihen on tullut aina vaan enemmän sisältöä. Edelleen pelaan päivittäin ja helppo avata esim. Kauppaan kävellessä, jos muistaa myös katsoa ympärilleen. Joo, jos mun mobiilipeliä pitää ajatella, niin kun sitä mä en tosiaan viimeksi huomannut ollenkaan katsoa, niin mun täytyy varmasti sanoa Mario Kart Tour, että sitä tuli pelattu paljon enää, mä en ole sitä pelannut, koska enää ei uutta sisältöä siihen tuu. Mutta sitä tuli sen vuoden verran pelattu niin kuin joka päivä melkein, että olisiko mä vaan vuoden aikana niin kuin kaksi päivää ehkä missannut, mutta muuten tuli joka päivästä kyllä pelattua, ja oli kyllä erittäin hyvä Mario Kart-peli mobiililla. Ei toki voita niin kuin välttämättä niin kuin konsoli Mario Kartteja, mutta oli kyllä sen verran hyvin sisältöä kyllä siinä, että oli kyllä erittäin hyvä peli. PC:lle Minecraft. Sen saa kaikille muillekin alustoille, mutta PC:llä se on lopulta paras, koska saa modeja, melkein rajoittoman maailman ja päivitykset nopeiten. Monipuolisuus on se paras asia Minecraftissa, kun esim. Survival ja Creative Mode erikseen tuo jo paljon vaihtoehtoja, mitä haluaa tehdä.
Ymmärrän kyllä tuon, mutta itse en craftauspelistä yhtään tykkää. Jos tarkkoja ollaan, niin laskin tähän erikseen DS- ja 3DS-pelit, vaikka omistan vaan 3DS:n, jolla pystyy pelaamaan, jolla pystyy molempia pelaamaan. Voi ei, huijasit minun kysymysteni. Ei se mitään, mitä enemmän vastauksia, sitä parempi, niin oli kiva tietää sun DS-pelit myöskin, niin ei hätää. Mario-pelit jäi mainitsematta, vaikka niistäkin saa hyviä vaihtoehtoja. Alun perin kirjoitin tämän ilman perustelua, mutta selkeytin muokkaamalla. Kiitos siitä, perustelu on paljon kivempi lukea kuin vain listaa nimistä, joten arvostan näitä perusteluja, kiitos siitä. Sitten Blazing Donut 88. No niin, suosikkipelit jokaiselta omistamaltani konsolilta. Asetin itselleni muutaman säännön. Vain yksi Pokemon-peli. Ei Virtual Consolea TMS, eikä taaksepäin yhteensopivuutta. Ilman noita noin puolet listasta olisi todennäköisesti DSM Pokemon-pelejä tai muuten vaan DS-pelejä. Okei, kiitos Blazing Donut omissa säännössäsi, niin saadaan vähän vaihtelua. PS2:lle. Ehkä vastaan tähän sen ensimmäisen Ratchet & Clankin, koska se on sattumoisin tuoreessa muistissa edellisen kuukauden kysymyksen jälkeen. Hyvä vaihtoehto, vaikka mun mielestä ne jatkosat onkin parempi, ja kakkonen ja kolmonen mun mielestä parempi kuin se ykkönen, vaikka en ihan hirveästi muista eroja noiden pelien väliltä, mutta muistan, että kuitenkin paljon Quality of Life-päivityksiä tuli Ratchet & Clankia, että niin kuin suurimpana muistan sen, että oli kulttuurishokki pelata se ykkönen, kun siinä ei ollut streiffausta, kun streiffaus on niin oleellinen osa Ratchet & Clankia sitten niin kuin jatko-osissa. PS3:lle, hei, nyt on hyvä vaihtoehto, The Simpsons Game, paljon hyvää parodiaa eri videopeleistä ja niiden kliseistä, avointa Springfieldia on myös hauska tutkia, pakko ottaa hyllystä, koska mullakin on tämä PlayStation 3:lle, tää on niinku kyllä oikeasti tosi mahtava peli, ja mä oon itse asiassa ton omistanut 3 kertaa ton pelin, ja enää mä omistan vaan ton Pleikkari 3:n version, mutta mä alun perin ostin sen Wiille, sitten mä jostain sain, mä en muista, oliko se joku pelaajien tilaus tai joku semmonen, mistä sai pelin kaupan päälle, kun tilas, niin mä sit sain DS:lle ton Simpsons Gamein. Ne molemmat mä oon myynyt, ja sit mä jossain vaiheessa sitten aikuisempana ostin sit ton Pleikkari 3-version The Simpsons Gameista, koska se on ehdottomasti Pleikkari 3 Xbox 360-version on niistä ne parhaimmat, koska niissä on eniten kontenttia. Et niinku suurimpana, niinku, että mä en tota Pleikkari 3-versioa vielä koskaan pelannut, jostain syystä tää kyllä mua houkuttaa tosi paljon, koska niinku, mä muistan, että suurimpana oli se, että kun tässä oli se yksi kenttä, mikä oli se Japanin parodia juttu, missä oli paljon Pokemon parodia kanssa, se oli joku Super Happy Fun Fun Time juttu tai joku semmoinen, niin se oli tosi letdown mulle, koska niinku Wiillä se oli niinku kutskeneä ne Pokemon taistelut, mutta sitten niinku mä olin tosi mind blown, kun mä kuulin sen, että Xbox 360 versiossa ja Pleikkari 3 versiossa sä voit itse pelata niitä Pokemon parodioita, sä voit itse tehdä niitä iskuja näitä, niin sitten niinku se oli ehkä melkein se suurin syy, miksi mä halusin tän Simpsons Game Pleikkari 3, että mä pääsen pelastamaan Pokemon parodiaa muuten kuin katsomalla kutskeneen, plus muutenkin tässä oli niinku se Springfield Open Worldi, kun sitten taas niin kun Wiillä se oli, mä en muista miten se Wiillä oli hoidettu, mutta niin sitä Open World ei ollut ollenkaan niin Wiillä, ja näissä niin kans, ei ollut myöskään Pleikkari 2-versiossa, ja näissä niin vanhemmissa tai niin huonommissa versioissa. Niin ja myöskin sitten, kun tässä oli Marchilla se kyky, että pystyy niin sitä väkijoukkoa keräämään, niin mä katson kateellisena silloin joskus pienempää sitä, että Pleikkari 3 ja Xbox 360 versiossa saa semmoisen hirveän ison armeijan niitä sitä porukkaa itsellensä. Ja sitten Wiillä oli tyyli jotain vaan niinku 10 henkilöä, mitä sai kerätä. Niin kyllä nämä HD-konsolit on niitä parhaimpia Simpsons Gameille, niin täytyy kyllä joskus toi itsekin kyllä pelata toi Simpsons Game, koska se on kans kyllä tosi nostalginen peli mulle. Nyt mä alkoin houkuttaa toi pelaaminen, kun Blazing Donut toi mulle ton muistin, että hei, Simpsons Gamekin oli juttu. Sitten DSiillä ehdottomasti Pokemon Heart Gold Soul Silver. Kyllä, se on paras Pokemon-peli. DS Lite. Saan tähän sittenkin 2 DS-peliä, koska omistan 2 DS. Kyllä, mä just niinku hain takaa, koska niinku mullakin on vaan DSi, niin kyllä jos mullakin olisi ollut vielä mun DS Lite, niin mä olisin sit ottanut niinku 2 peliä. Mutta joo, vastaan tämän konsolin kohdalle Ace Attorney Investigations 2, koska kysymyksessä ei sanottu mitään siitä, että itse peli pitäisi omistaa konsolille. Se on totta. Hyvin rikottu mun kysymys. Mä kyllä niin kun ajattelin sitä, että ehkä se peli pitäisi omistaa konsolille, mutta tottahan se on, että eihän sitä oltu sanottu, niin säännöt on tehty rikottaviksi, ellei sitä olla erikseen kielletty tekemästä. Se on aivan hyvin ajateltu se.
3DS. Asettamieni sääntöjen vuoksi aika monta peliä eliminoituu, joten suosikiksi valikoituu jompikumpi Professor Layton peli Miracle Mask tai Azran Legacy. Tällä hetkellä kallistun hitusen Azran Legacyn puoleen, joten menen sillä. Myös Ace Attorney Spirit of Justice olisi ollut mahdollinen, mutta valitsen nyt vaihtelun vuoksi Laytonin. Okei, kiva kuulla. Mulla on seuraavaksi Azran Legacy peli vuorossa niin kuin Layton peleistä, niin täytyy se kyllä jossain vaiheessa pelata. Niin hyvä tietää, että se on sun mielestä parempi kuin Miracle Mask. Viulla. Viun parhaat pelit ovat Virtua konsolista tai Viilta, joten tämän olisi voinut olla, joten tämä olisi voinut olla vaikea valinta. Onneksi Viulle tuli kuitenkin myös remastereita vanhemmista peleistä, joten vastaukseni on The Legend of Zelda The Wind Waker HD. Se on kyllä oikein hyvä vaihtoehto myöskin, vaikka Wind Waker ei ole lähelläkään mitään mun lempi Zeldaa, mutta oli se oli hyvä peli, niin kuin saatiin pelata kyllä ekaa kertaa Viulla. Switch, helppo. The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Ei tarvitse edes miettiä muuta. Hyvä, se on parempi kuin Breath of the Wild. SNES Mini, kyllä, tämä lasketaan konsoliksi. Ja vastaukseni on Kirby Superstars, joka on hauska kokoelma lyhyempiä pelejä, jotka kaikki tuntuvat mukavan erilaisilta. Taas, toki oli semmoinen, mitä mä en ollut ottanut huomioon. Katsotaan, mä en edes muista, mitä pelejä siellä oli. Katsotaan, mikä mun lempparipeli SNES Miniltä on. Ai, että tää on vaan niin hieno box-artti. Katsotaan, mitä täällä takana on pelejä. Joo, kyllä se helppo on. Kyllä se on toi Yoshi's Island, Super Mario World 2 Yoshi's Island on kyllä se paras peli SNES Miniltä kyllä ehdottomasti. Ja sitten Super Mario World sitten sen jälkeen. Super Metroidikin on kyllä hyvä valinta, mutta kyllä se niin kuin Yoshi's Island on vaan niin mahtava 2D-tasolla, että se pitää ottaa. Ja sitten vielä PC:llä Team Fortress 2. Se varmaan ei perustele, mutta Blazing Donut on siitä kyllä aikaisemminkin puhellut erilaisissa kysymyksissä ja vastauksissa, joten se suotakoon, ettei perusteluja ole. Wuffeli TM, PS2, Gran Turismo 4. Pelasin tätä ensimmäisen kerran jonkun hotellin lasten kautta nuorten huoneessa, ja se oli hienoin peli ikinä. Vuotta myöhemmin sain syntymäpäivälahjaksi käytettynä ostetut PS2 ja Gran Turismo 4 sekä ratin ja polkimet. F1 2005 ja Need for Speed Hot Pursuit 2 ansaitsevat myös erityismaininnan. En ole noista mitään pelannut, mutta uskon kyllä Gran Turismo, tai muistan kyllä elävästi sen hypen sinun, kun Gran Turismo 5 odoteltiin vuosia ja vuosia, niin voin kuvitella, että Gran Turismo 4 on sitten ollut hyvä peli, koska se hype ja odotus 5 kohtaan oli silloin tosi isoa silloin Pleikkari 3 aikoina. New Super Mario Bros. Wii oli sen verran hauskaa pelattavaa pikkuveljen kanssa. Kuvittele Darmion Rake 10 kentän välein, että menee jopa Super Mario Galaxin ja Mario Kartin edelle. Kyllä menisi mullakin, että jos Darmion Rake saisi 10 kentän välein kuulla, niin kyllä niin kuin hyvät muistot jäisi niin kuin New Super Mario Bros. Wiistä kyllä ehdottomasti, vaikka on mullekin hyvät muistot siinä jäänyt, mutta jäisi vielä paremmat muistot, jos Darmion Rake olisi 10 kentän välein. Viu, Mario Kart 8. Tän online-pelejä tuli pelattua kaverin kanssa samalla sohvalla monta kertaa viikossa. Toi on muuten yksi semmoinen niinku asia, mistä harvat puhuu, mutta mikä on kyllä semmoinen niin hieno juttu, mitä niiden on tehnyt niinku Mario Kart 5 lähtien. Niinku toi, että niinku pystyy pelaamaan netissä kahdella pelaajalla. Toivottavasti Mario Kart jatkaa tuo samaa meininkiä, koska niinku, jos kun joku kaveri tulee munkin luokse, niin on paljon kivempi mennä pelaa nettiin muita ihmisiä vastaan ja niin kuin raketa yhdessä samalla sohvalla, kun pelaa kaverin kanssa ja siinä samassa serverissä netillä, samalla konsolilla, samalla sohvalla rakettaa niitä muita ihmisiä, kuin tyhmiä ne on tai kuin niin kuin ärsyttäviä ne on, kuin sitten se, että pelaisi vaan niin kuin botteja vastaan. Niin toi on kyllä niin kuin semmoinen aliarvostettu, niin kuin vähän puhuttu, en tiedä onko tuo aliarvostettu, mutta vähän puhuttu mahtava ominaisuus, mikä Mario Kartissa on, että pystyy pelaamaan onlineissa kahden ihmisen kanssa niin kuin samalla konsolilla. Se on niinku, jatkakaa niiden samaa mallia. Switchillä, Xenoblade Chronicles Definitive Edition. Tässä pelissä on ehdottomasti mielenkiintoisin tarina peleistä, joita olen pelannut. Myös musiikit ovat ehdotonta S-tearia, tieria. Mä en tiedä, miksi mä aina sanon tearia. Mä en jossain syystä osaa sanoa tieriä. Mä en tiedä minkä takia. Paremmaksi pistää vain Xenoblade Chronicles 2. Lisäksi mulla oli jopa jonkinnäköistä nostalgiapeliä kohtaan, kun sen ensimmäisen kerran pelasin, koska olin aikoinaan nauttinut Nindiksen Xenoblade Chronicles läpipelusta suuresti. Mahtavaa, tuo on niin kuin ainoa Xenoblade-maininta niin kuin varmaan 10 vuoteen, mitä on tullut. Niin en mä kyllä muista, kyllä ehkä joskus joku saattoi jollain kuulumisvideolla jossain yhteydessä mainita Xenoblade Chronicles läpipelu, mutta hyvä, hienoa, joku on katsonut sen. Aikaa tästä oli kuitenkin kuulunut tarpeeksi, että olin unohtanut tarinan lähes täysin. Mahtavaa. Se on kyllä hyvä se Xenoblade Chronicles, ja
Mä sanoisin, että Xenoblade Chronicles 1 on tarinallisesti parempi kuin 2, mutta 2 oli mun mielestä paremmat musiikit ja paremmat hahmot, en mä tiedä. No joo, 2 oli paremmat hahmot ja paremmat musiikit, mutta 1 overall parempi ihan vaan tarinansa takia. Sitten vielä PC:llä ilman perusteluja Trackmania, ja täki ilman perusteluja hyväksytään, koska Wolfenen Trackmania mielipiteet ollaan kuultu monta kertaa, ja hänen nimessäkin on TM, joten se on ihan ymmärrettävä, että Trackmania on lempipeli PC:llä. Näin, sitten noin mun vastaukset tosiaan käytiin viime kuussa, niin käykää viime kuussa kuuntelemassa toi kuukauden kysymys, kun noi katsoja kysymysosio, koska siellä Valmartti kysyi multa siellä katsoja kysymyksissä tämän kysymyksen, niin siellä siihen vastasin. Ja otetaan sitten tää uusi kuukauden kysymys sitten tähän näin, niin nyt tässä kun se on Halloween, kävin myös Linnanmäen Eek-viikillä vähän säikkymässä. Niin kauhuaiheinen kysymys. Mä olin aluksi kysymässä, että mikä on pelottavin peli, mutta sitten mä huomasin mun listassa, että mä oonkin sen kysynyt joskus 1 000 000 vuotta sitten, niin vaikka mä olisin voinut kysyä sen, siitä on niin pitkään kuin mä olisin kysynyt, mä olisin voinut kysyä sen kyllä uudestaan, mutta ei nyt kysytä sitä samaa kysymystä uudestaan, vaan mennään vähän niin kuin saman tyylisellä, mutta niin kuin uudella kysymyksellä, niin tämmöisellä, että mikä sinua pelottaa? Ja niin tämä ei ole nyt se, niin mikä välttämättä tarvii pelata niin oikeassa elämässä, mutta se, että, niin kuin, että jos miettii vaikka kauhu, niin kuin, että millainen kauhu sua pelottaa, että jos sä menet vaikka tuon leffaan, niin onko yliluonnollinen kauhu se, mikä pelottaa eniten, vai onko se niin kuin joku body horror tai niin kuin tämmöinen niin kuin väkivalta, vai niin kuin, että onko sama niin kuin peleissä, että onko joku niin kuin tietty genre, mikä niin kuin pelottaa. Ja mä kysyn tälleen ympäripöistä, että mikä sinua pelottaa. Että jos niin kuin haluatte vastata, että mikä pelottaa oikeassa elämässä, niin voitte vastata myös siihen. Mutta niin kuin tälleen, kertokaa, että mikä on vähän niin kuin semmoinen tyylilaji, mikä niin kuin teitä sellainen niin kuin pelottaa joko elämässä tai peleissä tai elokuvissa. Niin mä kerron mun sen niin kun pelon kohteet sitten ensi kerralla. Joten kiitos oikein paljon, kun katsoit tämän kuukauden kysymysvideon. Tämä oli nyt taas vähän lyhkäsempi, kun aika tässä kuukaudessa aika meni sairastellessa, niin ei hirveästi mitään ihmeellistä ole tapahtunut, niin kiva vähän tämmöinen lyhkäsempikin tähän väliin taas sitten ottaa. Mutta joo, kiitos tosiaan oikein paljon, kun katsoit tämän videon. Kysykää kysymyksiä multa ja vastaakaa kysymyksiä tuolla kommenteissa, niin nähdään sitten nyt hikka. Ensi videossa sitten nähdään taas ja uusissa videoissa muutenkin. Kiitos, kun katsoitte, olette oikein rakkaita ja ihania kaikki. Nähdään taas ensi kerralla, joten moikka moi!